Kyberturvallisuus on ennakointia, havainnointia, reagointia ja jatkuvuuden hallintaa. Kun teknisiä järjestelmiä ja niiden arkkitehtuuria suunnitellaan ja toteutetaan, tulee turvallisuus ottaa huomioon suunnittelussa jo ennalta. Jotta uhkat ja poikkeamat osattaisiin havainnoida oikein, osaaminen tulee pitää ajan tasalla ja koko organisaatio kouluttaa ymmärtämään uutta maailmaa, jotta jokainen osaa tunnistaa riskit ja toimia oikein. Kun kyberturvallisuuspoikkeama tapahtuu, kyky reagoida ja aloittaa tarvittavat toimenpiteet ratkaisee. Kyberturvallisuutta tulee johtaa prosesseilla. Prosessien tulee olla suunniteltu, toteutettu ja niitä tulee harjoitella. Nykyaikaisten kyberuhkien torjunta edellyttää jatkuvaa digi-infran ja digiympäristön valvontaa. Jatkuvuutta tukee kyky palauttaa järjestelmiä, käyttää varajärjestelmiä tai pitää toiminta yllä vaihtoehtoisilla tavoilla. Huolehdimme kyberturvallisuudesta ja valvomme asiakkaidemme toimintaympäristöjä herkeämättä vuorokauden ympäri viikon jokaisena päivänä.